Teemme kaikkemme erinomaisen turvallisuuden hyväksi. Active Brake Assist 4. Active Brake Assist 4 kehitetty edelleen jo tutusta Active Brake Assist 3 -järjestelmästä. Se on kuljetusliikenteessä maailman ensimmäinen hätäjarruavustin, jossa on jalankulkijatunnistus. Olemme mukana turvallisuusjärjestelmien kehityksessä ja testaamisessa jo yli 45 vuoden kokemuksella. Uusi Active Brake Assist 4 on jälleen uusi merkkipaalu aktiivisten turvallisuustekniikoiden kehityksessä. Neljännen sukupolven tutkatekniikan ansiosta järjestelmän toimintaetäisyyttä, reagointiherkkyyttä ja luotettavuutta on voitu parantaa edelleen. Järjestelmä antaa liikkuvia ja paikallaan olevia esteitä havaitessaan dynaamisen varoitusten sarjan. Järjestelmä voi suorittaa täysjarrutuksen järjestelmärajojensa puitteissa aina pysähdyksiin saakka. Onnettomuus kyetään tällöin välttämään aina nopeuteen 80 km tunnissa saakka. Lisäksi Active Brake Assist 4 tunnistaa nyt myös liikkuvia jalankulkijoita aina nopeuteen 50 km tunnissa saakka. Jalankulkijan tunnistaessaan järjestelmä antaa samanaikaisesti akustisen varoituksen ja tekee osajarrutuksen järjestelmärajojen puitteissa. Näin kuljettajalle jää riittävästi aikaa täysjarrutuksen tekemiseen, jolloin törmäys vältetään hänen omien toimiensa ansiosta. Active Brake Assist 4. Taloudellisuus on yksittäisten tekijöiden summa. Mercedes-Benz. Trucks you can trust.